No niin, tervetuloa kaikki webinaariin kiinteistöjen energiatehokkuuteen liittyen. Olen Mari Lahtinen DNA Vattisen tiimistä ja siirrän tästä nyt heti kätevästi puheenvuoron Sami Koivulahdelle, joka aloittaa tämän meidän webinaarin ensin DNAn puolelta ja sitten Sauli jatkaa Temon puolelta ja Reijo vielä sitten meidän mahtava puhujavieraamme tulee myöskin kertomaan sitten energiansäästötoimista Hollolassa. Ole hyvä, Sami. Kiitos Maria. Huomenta kaikille munkin puolesta ja tervetuloa tosiaan webinaariin, jossa meillä on aiheena, miten toteutetaan fiksuja energiansäästötoimenpiteitä kiinteistöissä ja erityisesti fokuksessa tänään on niin kuin kunnalliset kiinteistöomistukset eli kunnalliset vuokrataloyhtiöt ja tilapalvelukiinteistöt. Meillä on paljon yleisössä nyt nimenomaan siltä puolelta henkilöitä. Tosiaan 3 puheenvuoroa meillä tänään, niin kuin Mari sanoi, eli allekirjoittaneen lisäksi Sauli Luhtaniemi, joka toimii Temolla myyntijohtajana, sitten Reijo Reponen, Hollolan tilapalvelujen toimitusjohtaja, kertoo mielenkiintoisen tai keissi-esimerkin, missä on tehty fiksuja toimenpiteitä, saatu hyviä tuloksia ja itse vastaan DNAlla taloyhtiön myynnin ja taloyhtiöpalvelun kokonaisuudesta. Ja lähdetään liikkeelle alustuksena aiheeseen, eli muutama sana kasvavista vastuullisuuden vaatimuksista kiinteistöomistajien suuntaan, jotka koskettaa tietysti niin kuin merkittävällä tavalla erityisesti, jos ajatellaan niin kuin kuntien kiinteistöomistuksia. Aihe on entistä ajankohtaisempi, eli kiinteistöomistajien vaatimukset, niin kuin tiedetään, vastuullisuuden osalta on kasvanut viime vuosina ja koko ajan niin kuin entisestään kasvamassa. Ja yksi semmoinen niin kuin mielenkiintoinen ulottuvuus on tietysti tuo niin kuin rakennusten energiatehokkuusdirektiivi, EPPD, joka tietysti sit entisestään kannustaa sen niin kuin energiatehokkuuteen ja automaation lisäämiseen. Ja tämän osaltahan on nyt kansallisen lainsäädännön valmistelu käynnissä ja se tulee valmistua kevääseen 2026 mennessä. Ja se on hyvin mielenkiintoinen nyt tämän päivän aiheen kannalta ja siksi otinkin tämän heti alkuun. Eli meiltäkin usein kysytään, että miten Vattisen kaltainen tämmöinen fiksu ja kevyt tilakohtaiseen säätöön ja seurantaan optimointiin niin kuin mahdollista ratkaisu, niin vaikuttaa sinne energialuokitukseen. Ja tällä hetkellähän se ei vielä valitettavasti siihen vaikuta, mutta nyt jos katsotaan niin kuin direktiivin sisältöä, niin pientä spekulaatiota tulevasta, niin mahdollisesti sitten tämän direktiivin ja kansallisen lainsäädännön valmistumisen myötä niin tulevaisuudessa näin mahdollisesti on. Eli tämän niin kuin automaatiohuonekohtaisen lämmityksen säännön rooli tulee hyvin mahdollisesti korostumaan. Ja tämähän on pelkästään hyvä asia, että tämmöisillä niin kuin fiksuilla kevyillä ratkaisuilla sitten voidaan sinne vaikuttaa. Ja toki vaikka niin kuin se ei vielä sinne energialuokitukseen niin kuin vaikuta, niin totta kai sitten jos ajatellaan niin kuin isompia kiinteistöomistajia, mihin ehdottomasti kunnat isosti kuuluu, niin totta kai niin kuin rahan hintaan sillä sit monissa tapauksissa kuitenkin on jo vaikutusta. Eli tietysti tämä niin kuin ylipäätään niin kuin vastuullisen merkitys kasvaa sen niin kuin kiinteistöjen arvon kehityksessä ja tämä on niin kuin totta kai niin kuin hyvin merkittävä asia, kun ajatellaan kuntia, eli kunnat on hyvin merkittävä kiinteistöjen palvelu- ja asuinkiinteistöjen omistaja Suomessa, eli niin kuin tuohon lukuun laitettu, niin hieman yli 43 000 rakennusta, eli valtava kiinteistömassa, joissa on sitten tietysti hyvinkin laajaa niin kuin säästöpotentiaalia, mutta siellä on tietysti, jos lähdetään näistä niin kuin helpoista toimenpiteistä, niin ne totta kai liittyy sitten sinne niin kuin vajaakäyttöön ja tyhjien tilojen huomioimiseen ja jos ajatellaan vähän esimerkkejä niin kuin eri kiinteistötyypeistä, niin jos ajatellaan vaikka tämmöistä niin kuin kunnallista vuokrataloyhtiöä, siellä hyvin harvoin on tilannetta, että kaikki asunnot on täynnä, siellä on tietty täyttöaste ja miten sitten pystytään sitä vajaakäyttöä niin kuin huomioimaan tämän tyyppisillä älykkäillä ratkaisuilla, millä päästään tilakohtaiseen niin kuin tavallaan tarkkuuteen. Ja toisaalta sitten taas
Reijo tuo tänään esimerkkiä sieltä niin kuin päiväkotimaailmasta, sen tyyppinen kiinteistö, jossa sitten on niin kuin säännölliset poissa- ja aukiolot ja tämän tyyppisten niin kuin asioiden niin kuin huomioiminen niin kuin fiksulla tavalla, niin jo pelkästään näiden takana on niin kuin hyvää tietysti sitten energiansäästöpotentiaalia. No miten sitten, jos mennään alustuksesta ihan konkretiaan ja näihin ratkaisuihin, tosiaan Wattinen älylämmityspalvelu on tosiaan DNAn omistama palvelu, joka lanseerattiin tuossa DNAn toimesta 5 vuotta sitten ja lähdettiin liikkeelle puhtaasti niin kuin yksittäistä assoista ja nyt sitten evoluution myötä ollaan menty niin kuin vahvasti niin kuin isompiin kiinteistöomistajiin ratkaisun niin kuin kehittymisen, palvelun kehittymisen myötä. Ja jo alusta pitäen tietysti yksi niin kuin merkittävä asia, jos ajatellaan niitä, niin kuin mitä lisäarvoa niin kuin Wattisella ollaan saavutettu, niin tietysti niin kuin merkittävä asia liittyy sinne hiilineutraaliustavoitteisiin. Eli lämmitysenergian kulutuksen pienentyminen on tyypillisesti Wattisen avulla, mitä on saavutettu, niin siellä 10-20 pinnan niin kuin välissä liittyen niin kuin sinne sisätilojen lämmitykseen. Toki meillä on keissejä, joissa on päästy jopa yli 20%, mutta keskimäärin ollaan siellä 10-20% niin kuin välissä. Tuossa nyt todetaan, että alun perin asuinkiinteistöjen vesikiertoisen patterilämmityksen ohjaamiseen, ja tämä oli tosiaan se alkulähtökohta, mistä lähdettiin, ja tietysti niin kuin palvelu on myös teknisesti kehittynyt, eli viimeisimpänä meillä on tullut sinne myös niin kuin lattialämmityskyvykkyys, jota nyt sitten tuossa muutaman isomman kiinteistöomistajan kanssa niin kuin pilotoidaan. Ja toinen niin kuin merkittävä kulma ja hyvin merkittävä itse asiassa lisäarvokulma isommille kiinteistöomistajille on tämä niin kuin datapuoli, eli Wattisen kautta ollaan sieltä käytännössä kaikissa kiinteistön pattereissa kiinni, on ne sitten yhteisiä tiloja tai huoneistotiloja, niin saadaan niin kuin valtava määrä dataa, mitä sitten pystytään niin kuin hyödyntämään eri toimenpiteissä. Ja sitten tietysti kolmas kulma on tämä niin kuin asukkaiden osallistaminen. Et jos ajatellaan tuommoista asuinkiinteistöä, niin jotta se kiinteistöomistaja pystyy edistämään niitä omia vastuullisuustavoitteita, niin totta kai siihen tarvitaan sitten niin kuin asukkaat mukaan fiksulla tavalla niihin toimenpiteisiin, ja sen Wattinen mahdollistaa, ja nyt ollaan niin kuin tätä kulmaa erityisesti tämän vuoden aikana viety isosti eteenpäin, ja siitä ajattelin pikkasen enemmän tuoda konkretiaa, koska siinä ollaan sitten kuitenkin jo evoluution ensimmäisissä askeleissa kohti niin kuin huoneistokohtaista lämmityksen laskutusta, joka on hyvin mielenkiintoinen aihe ja ideologialtaan vastaavan tyyppinen, jos ajatellaan vaikka miten veden, sähkön ja meille DNAlle hyvin tuttu vaikka netin käyttö, kulutus ja laskutus tänä päivänä menee. Eli kukaanhan ei halua maksaa siitä niin kuin naapurin mahdollisesti isommista tarpeista. Toki täytyy heti muistuttaa, että lämmityksen osalta tämä asian ratkaiseminen ei ole ehkä niin simppeli tietysti asia kuin näiden edellä mainittujen, mutta me ollaan tosiaan lähdetty nyt sit muutamien isompien kiinteistöomistajien kanssa tätä niin kuin, vahvasti niin kuin tuotteista paketoimaan ja viemään niin kuin eteenpäin niin kuin ensimmäisen vaiheen niin kuin ratkaisuilla. Ja niistä nyt seuraavaksi muutama sana. Eli meillä on tämmöinen, niin kuin, kutsumme itse tätä niin kuin tavallaan vähän niin kuin porkkana ja keppimalleiksi, eli tavallaan tämmöinen kahden mallin niin kuin tuotteistuspaketointi, mitä ollaan tuohon niin kuin tehty, joka nimenomaan lähtee siitä, että miten voidaan ne asukkaat aktivoida vielä vahvemmin näihin vastuullisuustoimenpiteisiin, ja tietysti ehdottomasti tässäkin niin se porkkana-malli on se kiinnostavampi ja parempi malli, eli lähdetään sen niin kuin palkitsemisen kautta. Eli nythän tosiaan niin kuin Wattinen on asukaslähtöinen ratkaisu, toki kiinteistön omistaja määrittää ne raja-arvot, minkä puitteissa yksittäinen asukas voi siellä operoida, eli se ei ole villilänsi. Ja asukas voi sitten tehdä erinäköisiä niin kuin toimenpiteitä näiden raja-arvojen niin kuin puitteissa, eli säätää omia asumisolosuhteitaan itselleen niin kuin mukavaksi ja huomioida erinäköiset poissaolot, säännölliset poissaolot,
yöajalle vähän viileämpää, kenties ainakin niin kuin makuuhuoneeseen, nukkumistiloihin, tämän tyyppisiä niin kuin helppoja niin kuin toimenpiteitä, jota kautta sitten totta kai edistetään niitä kiinteistöomistajan niin kuin vastuullisuustavoitteita. Näitä toimenpiteitä totta kai voidaan sitten niin kuin vauhdittaa motivoimalla fiksusti, onko se jonkinlainen pisteytysmalli tai jostain tietystä toimenpiteestä palkitaan, kiinteistön parhaat palkitaan. Tosiaan niin kuin sanottu, että meillä on nyt tällä hetkellä asian mallinnus käynnissä muutaman asiakkaan kanssa ja ollaan niin kuin tehty tähän niin kuin hyvin vahva niin kuin tuotteistuspaketointi jopa niin, että me tuodaan se tavallaan palkitseminen siihen niin kuin mukaan. No sitten toinen malli on tämä, niin kuin sanoin, porkkana ja keppimalli, niin sanottu keppimalli, eli siellä tosiaan on se tilanne Vattisen osalta, että kiinteistöomistaja määrittää ne niin kuin ylä- ja alarajat, minkä puitteissa sitten asukas voi toimia, ja silloin tämä mahdollistaa myös sen, että mikäli asukas sitten haluaisi itselleen jostain syystä vielä korkeampia niin kuin lämpötiloja ylärajan ylittävää, niin silloin voidaan tehdä niin, että se on ikään kuin lisämaksullinen palvelu. Vastaavalla tavalla, jos ajatellaan, ideologia toimii niin kuin netin osalta näissä niin kuin vuokrataloyhtiöissäkin, eli siellä on se tietty perusnopeus, joka hyvin usein niin kuin kuuluu siihen tavallaan vuokraan ja sitten jos sä haluat isompaa perusnopeutta, isompaa nettinopeutta, niin silloin sä maksat siitä isommasta nopeudesta. Ei niin, että tavallaan kaikki kiinteistön asukkaat tai kiinteistön omistaja sen maksaa. Eli tässä vastaava ideologia, eli mikäli on tarve mennä sitten yli näiden rajojen, mitä sitten kiinteistöomistaja niin kuin on asettanut, niin se on ikään kuin olisi silloin niin kuin lisämaksullinen palvelu. Ja vastaavalla tavalla sitten ne, jotka tekee hyvää, eli menee sitten sieltä alarajojen alle, niin sitten kenties jotain hyvitystä tai etua sitten tämän tyyppisestä niin kuin fiksusta niin kuin toiminnasta. Ja tosiaan nämä on nyt semmoisia niin kuin konkreettisia toimenpiteitä, mitä me ollaan niin kuin, tässä niin kuin edistämässä nyt tämän syksyn aikana isompien kiinteistöomistajien kanssa. Ja niin kuin sanottu, niin ehdottomasti kiinnostavampi malli on nimenomaan tuo niin sanottu porkkanamalli, jossa lähdetään niin kuin siitä palkitsemisen näkökulmasta motivoimaan niitä asukkaita toimenpiteisiin, joilla sitten edistetään näitä kiinteistöomistajien vastuullisuustavoitteita. Ja vielä tiivistyksenä kun ajatellaan Vattinen älylämmityspalvelua ja etu- ja lisäarvoa kiinteistöomistajien vastuullisuuden edistämiseen, niin ehdottomasti tietysti tuo säästöt sen lämmityksessä on se niin kuin iso juttu, mutta sitten toinen tärkeä tavallaan rahalliseen lisäarvoon liittyvä suora kulma on tämä niin kuin hyöty sinne kiinteistöjen elinkaaren hallintaan, eli ylläpitoon liittyviin tehtäviin. Eli Vattinen ei mahdollista pelkästään seurantaa, vaan tiettyjä toimenpiteitä myös niin lämmitysjärjestelmään ja termostaattitasolle. Ja sitten ehdottomasti tuo, mitä käytiin läpi, eli nämä niin kuin konkreettiset työkalut sinne niin kuin vastuullisuustavoitteiden niin kuin toteuttamiseen ja nimenomaan jalkauttamiseen sinne asukastasolle asti. Eli asukkaita harvoin kiinnostaa ne ylätason niin kuin vastuullisuusraportoinnit, mutta tarvitaan ehdottomasti mukaan näihin vastuullisuustalkoisiin. Ja tämä nimenomaan on se työkalu siihen, että saadaan ne asukkaat sitoutettua sitten näihin kiinteistöomistajan niin kuin vastuullisuustoimenpiteisiin. No, kolmas tärkeä kulma on tosiaan tämä datakulma, eli Vattisen kautta saadaan hyvin kattavaa reaaliaikaista dataa sieltä kiinteistöstä, koko kiinteistön osalta, lämmitysjärjestelmän toimivuudesta, sen kipukohdista, ja sitä pystytään sitten hyödyntämään fiksulla tavalla, eli aikanaan kun me lanseerattiin Vattinen isommille kiinteistöomistajille, siirryttiin sieltä yksittäistä assoista isompien kiinteistöomistajien palvelemiseen,
niin meillä tuli silloin tämmöinen niin kuin hallintapaneeli, joka on ollut vahvasti niin kuin fokuksessa nimenomaan näiden isompien kiinteistöomistajien kanssa, koska se on se paikka, mistä sitä dataa pystyy hyödyntämään, ja siitä on muodostunutkin jo tämmöinen niin kuin hyvä tavallaan data-alusta, ja nyt meillä esimerkiksi niin kuin viimeisimpänä sitten tulee palovarottimet osaksi, palovaroitin palvelu osaksi tätä niin kuin Vattinen palvelu, ja siinä vahvassa roolissa on nimenomaan tämä niin kuin hallintapaneeli ja koko se niin kuin data-alusta. Jos ajatellaan keskimääräistä asuinkiinteistöä, 40 huoneiston kerrostalokiinteistöä, niin me saadaan sieltä yli 1,5 miljoonaa datapistettä niin kuin kuukausitasolla. Eli tämä on tietysti niin kuin hyvin merkittävä asia, ymmärretään mitä kiinteistössä tapahtuu ja päästään kiinni sinne kipukohtiin ja pystytään hyödyntämään sitä niin kuin sitten eri toimenpiteissä. No Vattinen tosiaan nimensä mukaisesti on niin kuin palvelu, ja tässä on tullut mainittu jo matkan varrella näitä esimerkkejä, eli palvelu kehittyy koko ajan, ja nyt sitten osaksi palvelua on tässä viimeisen vuoden aikana tullut myös tämä Temo energiansäästöpalvelu ikään kuin, optionaalisena niin kuin osana, ja sitä kautta voidaan niin kuin entisestään vielä vahvistaa sitten näitä niin kuin vastuullisuustavoitteiden niin kuin edistämiseen tähtääviä toimenpiteitä, ja seuraavaksi sitten siirrän Saulille viestikapulaa, ja Sauli kertoo sitten hieman enemmän tästä niin kuin Temon osuudesta. Jes, kiitos Samille hyvästä esityksestä, ja mä jaan sitten saman tien omani, niin ei tuhlata yhtään aikaa. Varmistan, että jos vaikka Sami kommentoi, että näkyykö? Kyllä näkyy. Jes, loistavaa. Ja kiitos vielä kerran, ja kiitos kaikille jo tässä vaiheessa, jotka on päässyt mukaan tähän webinaariin. Mukava osanotto, ja lyhyesti kerron aluksi hieman Temosta. Mä olen Luhtaniemen Sauli, ja mä olen tässä Temolla niin Suomen P2P-myynnin myyntitiimin vetäjänä, ja meillä ei tässä tarkempaa yritysesittelyä tässä slideshowssa ole, niin mä kerron, jos ei kaikille ole tuttu. DNA ja Vattinen on varmasti monelle tutumpi, mutta lyhyt yritysesittely. Me ollaan siis suomalais-virolainen yhtiö, ja alun perin perustettu jo vuonna 2014 emoyhtiö, mutta nykyinen liiketoimintamalli on käynnistynyt vuonna 2019-2020 taitteessa, ja meillä on toimintaa tällä hetkellä Suomessa ja Baltiassa ja Norjassa, ja tavoitteet on myös laajentaa muualle Eurooppaan, ja nyt uusimpana, niin kuin tuossa Sami mainitsikin, niin tänä vuonna on myös sitten aloitettu yhteistyö Vattisen kanssa, ja jatkossa meidän ja Vattisen asiakkailla on myös merkittävä hyöty siitä, että jos kohteessa on käytössä sekä Vattisen että Temon järjestelmä, niin me pystytään integroimaan meidän järjestelmät toimimaan siten, että kaikki saadaan yhden näkymän kautta hallintaan, että se on niin kuin hieno uusi juttu myös meille. Ja mä käyn tässä läpi tämän meidän järjestelmän ja palvelun toiminnan, ja jos haluaa esittää kysymyksiä, niin voi heittää chattiin, voi nostaa kättä, jos ei, niin sitten voidaan keskustella sitten esityksen ja Reijon puheenvuoron jälkeen sitten vapaammin sitten kysymysten merkeissä. Me on tuotu tähän suomalaiseen kiinteistöalan markkinaan oikeastaan 2 merkittävää innovaatiota, jotka liittyy sähköisten lämmitysten ohjaamiseen. Ihan alkuperäinen Temo-innovaatio on se, että meidän järjestelmässä ja meidän laitteessa on koneoppiva sähköistä lämmitystä optimoiva algoritmi, joka pyrkii koko elinkaarensa ajan optimoimaan sille asetetun lämmitysohjelma siten, että se tekee ohjelman aina mahdollisimman pienellä energian kulutuksella ja oppii virheistään. Eli tämä on niin kuin se ydininnovaatio, mikä Temon on niin oikeastaan käynnistänyt. Ja sen lisäksi sitten toisena isona asiana on se, että me pystytään tarjoamaan kiinteistöomistajille helppo tapa hallita toisistaan etällään ja irrallaan olevia sähköisiä lämmittimiä helposti Temo Cloudin avulla. Meidän kaikki laitteet yhdistetään cloudiin, ja niistä tulee portaalin kautta helposti hallittava kokonaisuus. Ja tyypillinen kohde, mihin me mennään, niin on sen tyyppinen, jossa on kaukolämpö- tai maalämpöjärjestelmä muuten. Siellä on vesikiertoiset patterit tai vesikiertoiset lattialämmitykset,
mutta sitten siellä on kylpyhuoneissa sähköisiä lattialämmityksiä. Tämä on ylivoimaisesti tyypillisin meidän niin kuin tyyppikohde, mutta Reijo tuossa tulee kertomaan, että Temoa pystyy hyödyntämään myös muunlaisissa sähkölämmitteisissä tiloissa, esimerkiksi kokonaan sähkölämmitteisissä päiväkodeissa tai muissa kiinteistöissä, lomakylissä tai vastaavissa, tai kokonaan sähkölämmitteisissä rivitaloissa esimerkiksi niitäkin on, mutta tämä on niin kuin meidän tyypillisin, ja sen takia mä nyt tässä esityksessä tuun käymään tätä läpi, mutta sitten Reijo kertoo tarkemmin siitä, miten tämä toimii myös sitten näissä edellä mainituissa toisenlaisissa kohteissa. Mutta tämä on se kohdetyyppi, mihin me keskimäärin mennään. Siellä on sähköiset lattialämmitykset kylppäreissä, siellä on perinteiset termostaatit, jotka pitää niitä lattialämmityksiä. Meillä on reilu 13 000 kylpyhuonetta nyt meidän palvelun piirissä, ja se lähtötilanne on lähes poikkeuksetta sama. Siellä on lattialämmitykset, niitä ei pystytä etäältä ohjaamaan mitenkään. Kiinteistöomistajalla ei välttämättä ole mitään tietoa, missä lämpötiloissa ne on, onko ne päällä ja miten paljon ne kuluttaa. Totuus on se, että ne on lähes poikkeuksetta, ne on keskimäärin liian korkeissa lämpötiloissa, ne on jatkuvasti päällä ja kiinteistöomistaja hyvin useissa tapauksissa maksaa näiden lattialämmitysten kustannukset. Ja meidän kokemuksen mukaan, meidän tulosten mukaan me saadaan keskimäärin puolitettua näiden sähkölattialämmitysten kulutus näissä kylpyhuoneissa. Aika lailla se vaihteluväli asettuu välille 44–55% keskimäärin meidän kohteissa. Se pikkuisen riippuu lähtötilanteesta, mutta tuo on se, mihin me lähes poikkeuksetta päästään meidän kohteessa. Ja miten me se käytännössä tehdään, niin meillä on hyvin täyden palvelun kokonaisuus. Meidän asiakkaat ei lähde itse, me ei toimiteta eurolavallista termareita johonkin kiinteistöomistajan aulaan, vaan me toimitetaan kohteeseen. Me tiedotetaan kohteet, me asennetaan laitteet, käyttöön otetaan ne laitteet ja ohjelmoidaan ne sähkölattialämmitykset toimimaan siten, että ne lattiat lämpiää silloin, kun niillä tiloilla on oikeasti käyttöastetta ja silloin, kun niillä on oikeasti tarve käydä lämpimimmillä. Eli tyypillisiä ohjelmaa se, että ne lattiat lämmitetään lämpimimmilleen aamun ja illan käyttötunneille ja annetaan niiden hieman jähtyä silloin, kun niillä tiloilla on huomattavasti vähemmän käyttöä esimerkiksi työ- ja koulupäivien aikana ja yön aikana. Kuitenkin niin, että ne lattiat ei ikinä pääse niin kylmäksi, etteikö ne lattiat kuivuisi ajallaan. Eli se on niin kuin hyvä huomioida, että suihkussa kylpyhuonetta voi käyttää milloin, vaan tämä ei rajaa millään tavalla sitä. Mutta semmoinen ylilämmittäminen ja tilojen vaihteleva lämpötila, niin sellainen loppuu meidän kohteissa ja siihen me tuodaan ratkaisu. Ja tämän lisäksi tämä koneäly vielä huolehtii siitä, että se tekee tuon lattialämmityksen mahdollisimman energiatehokkaasti tuon sille asetetun ohjelman ja se ottaa myös huomioon sääennusteet, eli jos nyt vaikka ensi yönä kiristyy pakkanen, niin se tietää sen etukäteen ja se ei aamulla ole yllätys, että täällä ei lattia ole siinä tavoitelämpötilassa, vaan se on, koska se laite tietää, että sitä lattiaa pitää lämmittää ensi yönä enemmän. Sitten se ottaa myös pörssisähköhinnan huomioon, että jos teillä on kohteita, joissa teillä on pörssisähkö tai osittain pörssissä, niin me pystytään myös sitten hyödyntämään sitä, että se sähköhintaprofiili sitten myös hyötyy siitä, että sillä käytetään Temoa. Tämä on niin kuin oikeastaan tyypillinen tilanne, mitä niissä kohteissa on. Eli tässä kuvataan tässä kuvaessa sitä, että minkälainen se tilanne on ollut sen lattialämmityksessä ennen Temoa ja sitten Temoa asentamisen jälkeen. Eli aluksi siellä on ollut vanha termostaatti, joka on ollut varmaan 30 se lattialämmitys 27, 28 ja siellä on ollut rele pitkiä aikoja päällä, lattialämmitys hohkaa. Sitten sinne asennetaan Temo. Ja aluksi tasataan ne lämpötilat ensinnäkin motiiva-asetusten suositusten mukaiselle tasolle ja tulee tämmöinen koneoppimisen vaihe, jossa se näkyy, että tuo Temo on lämmittänyt vähän epämääräisesti. Se johtuu siitä, että se laite opettelee ja tutkii sen tilan varavuusominaisuuksia ja sen jälkeen rupeaa sitten noudattamaan sitä sille asetettua ohjelmaa ja lopputulos on se, että sähkölattialämmitys kuluttaa puolet vähemmän. Vastuussa on puolet vähemmän päällä ja silti lattia on riittävän lämmin ja kuivuu ajallaan. Mä mainitsin tuossa alussa jo hieman tuosta meidän portaalista, eli kaikki laitteet yhdistetään Temo Cloudiin. Ne on SIM-kortillisia laitteita, eli teidän kohteissa, niin sähkölattialämmityskohteissa, mihin Temot asennetaan, niin sinne ei tarvitse erillistä Fifia rakentaa ollenkaan, vaan ne laitteet on SIM-kortillisia, ne yhdistyy automaattisesti meidän Cloudiin ja sitten niin portaalin kautta niistä tulee helposti hallittava kokonaisuus. Sieltä näkyy oikeastaan kaikki tarvittava, mitä sähköisten lattialämmityksen, niin kuin miten niistä kuuluu ja tarvii tietää. Siellä näkyy lattioiden lämpötilat, huoneen lämpötilat, sähkön kulutustiedot, mitä ne on kuluttanut, ja jos sinne syöttää sähkösopimuksen tiedot, niin saa jopa ihan tarkalleen tietää, että paljonko se sähkölattialämmitys missäkin kohteessa on maksanut milloinkin.
Sieltä pystytään nopeasti reagoimaan, jos tulee huonekohtaista palautetta tai jos joku huoneisto tai joku tila jää tyhjilleen, niin pystytään etänä pudottamaan lämpötiloja. Yleensä meidän kohteissa on niin, että jos se kiinteistöomistaja maksaa ne sähkön kulutukset, niin meidän laitteet laitetaan lapsilukkoon, että myöskään sit se asukas ei pääse niitä enää itse säätämään, vaan se ohjaus on sitten etänä. Ja meidän järjestelmässä on myös avoin rajapinta, mitä tämä itse asiassa tämä Wattinen yhteistyö on niin kuin hyvä esimerkki. Eli jos teillä on muitakin kiinteistön monitorointijärjestelmiä tai muita, niin meidän järjestelmä on mahdollista integroida sinne siten, että se näkymä lattioiden lämpötiloista ja kulutustiedoista on mahdollista saada myös muihin vaikka talotohtoriin tai AFRY-järjestelmiin tai mitä muita onkaan, niin se on mahdollista tehdä. Tässä on vielä meidän laitteista kuvat. Tämä on meidän ylivoimaisesti yleisin tuote, mikä menee, eli tuo valkoinen seinätermostaatti, ja sitten löytyy myös DIN-kiskoon termostaatti, jos termostaatit on sähkökaapissa, ja nyt löytyy myös sitten mustana, että jos on mustat sähkökalusteet, niin löytyy myös sitten musta seinätermostaatti. Tästä vielä semmoinen maininta näistä laitteista ja itse tuotteesta, niin nämä on Temon omaa keksintöä, omaa tuotantoa, eli me ei olla mikään myyntikonsulttiyhtiö, joka myy jonkun muun tuotteita, vaan nämä on meidän omia innovaatioita, ja meillä on tuotanto tuossa Virossa tällä hetkellä, jossa meidän laitteet kasataan ja konfataan aina kohteisiin. Sitten tässä mä mainitsin alussa noista innovaatioista, niin mä itse pidän tätä meidän niin kolmantena merkittävänä innovaationa on tämä järjestelmä, että miten tämä hankitaan. Me on haluttu rakentaa tästä sellainen malli, että tämä on meidän asiakkaille kassavirtapositiivinen hanke heti ensimmäisestä kuukaudesta lähtien siten, että meidän asiakkaat säästää aina enemmän kuin ne maksaa. Meidän järjestelmä maksaa kokonaisuudessaan 3,90 € kuukaudessa per termostaatti, alvi 0, ja se sisältää kaiken, mitä siihen järjestelmään tarvitsee. Asennukset, konfaukset, liittymäkustannukset, portaalin käytön, jatkuvan takuun. Ja tällä järjestelmällä ei ole mitään alkuinvestointia, se hinta on tuossa. Ja keskimäärin meidän asiakkaat säästää 7-11 € kuukaudessa per kylpyhuone. Tuo on niin kuin, mihin me päästään niin kuin todella tasaisesti. Joskus voi olla, että jos on isot kylpyhuoneet, jossa on korkeat lähtölämpötilat, niin säästö saattaa olla jopa ylikin ton. Ja sitten jos on todella pienet kylpyhuoneet ja pienet lähtölämpötilat, niin se säästö voi olla jotain 6 ja 7 € välillä, mutta tuo vaihteluväli on niin kuin se, mihin me päästään meidän kohteissa keskimäärin. Me tehdään 5 vuoden sopimukset, jonka jälkeen termostaatit siirtyy asiakkaan omistukseen, ja sitten sen jälkeen voi tehdä meidän kanssa sitten jatkosopimusta toistaiseksi voimassa olevana, tai sitten jos ei halua jostakin syystä jatkaa, niin niitä termostaatteja voi sitten käyttää tavallisena termostaatteina. Ja me itse asiassa kirjataan tuo säästölupaus meidän sopimukselle, että jos meidän asiakkaat jostakin syystä ei säästäisi vähintään tuon kuukausimaksun verran, niin meidän pitää hyvittää ne vuoden vertailujaksolla aina asiakkaalle euro per euro, että se on vähintään kassavirta neutraali hanke asiakkaalle. Nämä laitteet hankitaan leasing-periaatteella. Tässä kuvataan simppelisti tuo, miten ne menee. Eli meitä tehdään Temosta erillinen palvelusopimus ja sitten tehdään myös leasing-yhtiön kanssa rahoitussopimus. Ja tämä ei vaikuta hintaan, eli ainoastaan se laskutus pyörii sitten tuon leasing-yhtiön kautta. Tässä vielä muutama keissi-esimerkki. Y-säätiöllä on itse asiassa tällä hetkellä aika paljon enemmänkin laitteita käytössä uusimman lisätilauksen myötä, mutta tämä on, mistä on data jo olemassa. Täällä tippui 48% sähkölattialämmitysten kulutus ja keskimäärin Y-säätiön kohteissa säästävät 7 € kuukaudessa per termostaatti. Ja tässä on hyvä huomioida, että kun mä näitä referenssikeissejä, niin nämä säästölukemat, mitä näistä kohteista on, niin nämä ei ole meidän itse tuottamaa tai toimittamaa dataa, vaan nämä on asiakkaiden päämittaridatan muutosten perusteella asiakkaan kanssa yhdessä laskettu, että mitä näissä kohteissa on tapahtunut ennen ja jälkeen temoja asennusten. Eli aina kun me käydään kohteessa katselmukset läpi, niin ne käydään asiakkaan sähkönkulutustietojen perusteella. Sitten on Sato, jossa on vähän yli 700 temoa käytössä, ja siellä keskimäärin oli vielä vähän ehkä isommat kylppärit ja vähän korkeammat lähtölämpötilat, niin siellä säästö on ollut jopa vähän yli 10 € kuukaudessa per termostaatti. Ja tässä on merkittävä huomio näistä kohteista keskimäärin, mitä sillä tapahtuu. Nämä on siis kohteita, joissa asukkailla on omat sähkösopimukset huoneistoissa, eli siellä on omat mittarit siellä, mutta sähkölattialämmitykset oli vedetty yhtiön mittarille. Se on aika tyypillinen ratkaisu itse asiassa, niitä aika paljon. Niin keskimäärin se yhtiön päämittarikulutus tippui temoja asentamisen jälkeen 21% sen koko muun talon
yhtiön päämittarin kulutus, missä on niin kuin yhteiset tilat, hissit, valot, kaikki ja sitten ne sähkölattialämmitykset. Eli todella merkittävä pudotus sähkönkulutuksessa näissä kohteissa. Sitten Ikallinen Spa on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämä toimii erittäin hyvin myös hotelleissa ja näkyy niin kuin hotellin päämittari datan perusteella näkyy, että ihan selkeästi, että tuossa asennettiin temot ja koko Kylpylä-hotellin kompleksin sähkönkulutus tippui 4-5% tässä kohteessa. Tämä itse asiassa on tosi isosti kasvanut segmentti meillä myös viimeisen 1,5 vuoden aikana tämä majoituspuoli. Tässä vielä tuosta Y-säätiöstä vähän tarkempi kuvaaja, että mitä siellä niin kuin tapahtui. Eli tässä aluksi näkyy hyvin, tuossa kohdassa tuolla alussa asennettu temot ja kulutus tippuu heti jonkun verran, mutta meidän palvelun kuuluu aina se, että me käydään 1-2 kuukauden käytön jälkeen semmoinen isompi järjestelmätsekki meidän päässä, jossa käydään niin kuin, tarkistaa, että kaikki laitteet toimii oikein, korjataan mahdollisesti ylilämmittävät laitteet, tehdään mahdollisesti tarvittaessa huoltokäynti, jos tarvii. Ja sen jälkeen näkyy sitten, että Temo on lähtenyt toimimaan niin kuin sen kuuluukin ja kulutus on tippunut tässä kiinteistössä. Koko kiinteistön sähkönkulutuksen taso on tippunut merkittävästi Temo-asennusten myötä. Tässä on vielä sitten muutama meidän asiakas, jotka hyödyntää meidän palveluita tällä hetkellä. Täällä on Kojamoa ja Satoa ja Helsingin kaupunkia ja nyt tuolla uusimpana on sitten Scandicki muun muassa hotellipuolelta on lähtenyt meidän kanssa mukaan. Mä kiitän, tämä oli tehokasta ja nopeata. Mun mielestä voit sitten Reijo hypätä seuraavana, ellei sitten joku halua tässä vaiheessa esittää kysymyksiä, mutta voidaan tuolla lopussakin sitten käydä niitä läpi. Kiitoksia. Joo, tervehdys minunkin puolesta. Tosiaan olen Reijo Reponen, Hollolan tilapalvelualan toimitusjohtaja ja vastaan Hollolan kunnan rakennuksista ja niiden ylläpidosta, huolloista ja hankkeista. Otetaan tuohon vähän jakoa nyt sitten. Tuliko näkyviä? Kyllä näkyy. Joo. Kyllä näkyy. Yes. Joo. Mä laitan tuon dia-esityksen vielä tuolta päälle. Niin. Joo. Eli mennään asiassa. Tässä vähän taustatietoa Hollolasta. En tiedä kuinka laajalta alueelta täällä on henkilöitä paikalla, mutta ollaan tuossa Lahden itäpuolella oleva keskisuuri kunta jakaantuu tähän Vesijärven vähän niin kuin pohjois- ja eteläpuolen vesikansaa ja niin sattuu maakansaa. Ja tässä on näkymä meidän Desikon valvomosta. Ja meillä on aika paljon kohteita tässä Desikon järjestelmässä. Ja tosiaan meillä on sääennuste ja pörssisähkö käytössä näissä meidän ilmanvaihdossa ja saattolämmityksen ohjauksissa. Tässä kaikessa Desiko-maailmassa niin sanotusti. Meillä on myös Fidelix-maailmaa sitten näissä RAU-järjestelmissä. Tässä vähän tietoa meidän rakennuskannasta. Meillä on 55 rakennusta. Korjausvelkaa on 7,2 miljoonaa. Tuossa on ihan vertailun vuoksi, miten me sijoitutaan Suomen kunnissa. Lähinnä tämän korjausvelan kautta ja tietysti neliöiden suhteessa. Meillä on erittäin hyvä tilanne näiden korjausvelan takia, mikä myös mahdollistaa osittain tämän energiatehokkuustyön toteuttamisen. No, tässä on meidän 5 vuoden energiakustannukset. Eli me ollaan pystytty pitämään lähes 2019 vuoden tasolla meidän kustannukset. Ja se on hyvä kysymys, että miten tähän on päästy, niin tässä seuraavalla dialla nyt sitten näkyy syy siihen. Eli ollaan tehty hyvin järjestelmällistä energiasäästötyötä tuosta. Me liityttiin 2019 tuohon kuntien energiatehokkuussopimuksen piiriin ja sen jälkeen meillä on tosiaan energiaa säästynyt 10 gigawattituntia ja noin vajaa 28% on säästynyt. Tässä on tosiaan koko kunnan, myös Hollolan asuntotalon ja sekä meidän kuntatekniikan energiankulutukset mukana. Eli tässä on kaikki kunnan rakennukset ja katuvalot ja vastaavat. Sen takia, että täällä on myös polttoaineita. Meillä on osin ollut öljykäyttöisiäkin kohteita vielä tuossa. Kustannusvaikutukset on noin 800–900 000 euroa, ja päästöt on vähentynyt todella paljon myös. Eli
aika iso merkitys tällaisella energiasäästötyöllä on, kun tämä kuitenkin, jos ei tätä tehtäisi, niin tämän verran sitä menisi sitten, olisi mennyt rahaa tässä. Tulevaisuudessa sitten taas maksaa itsensä takaisin tosi nopeasti. Vielä viime vuonna saatiin tuossa 11% sähkössä ja lämmössä pudotettua kulutuksia. Sitten muut säästötavoitehan meillä on sopimuksen puitteissa. Meillä on tavoite asetettu 2,1 megawattia. Ollaan tehty hankkeita 8,5 gigawattitunnin edestä. Eli ollaan tällä hetkellä Suomessa niin toisena kunnista, jotka on tässä sopimuksen piirissä. Eli ollaan tehty paljon energiatehokkuustoimenpiteitä. Aiemmin ja myös tänä kesänä muun muassa tehtiin 22 hanketta, vaihdettiin lähes 4000 LED-valaisinta ja saneerattiin 16 ilmanvaihtokonetta EC-puhalinkoneeksi. Tässä haetaan sähkösäästöä tässä. Ja tosiaan pörssisähköohjaus on ilmanvaihtokoneessa, eli sitä kautta me tiputetaan hieman ilmanmääriä ja saattoennustetta käytetään myös sääennustetta saattolämmityksiä ja myös pörssisähköä saattolämmityksen ohjauksia ei lämmitetä silloin, kun on kalliit tunnit. Salpakankaan koulu on meillä iso kohde, noin 18 500 neliötä, noin 1000 käyttäjää siellä, ja sinne tuli tällainen Fidelix EcoSmart älykäsohjaus lämmitykseen ja ilmanvaihdon ohjaukseen, ja siellä on myös kaukolämmön tehonleikkaus meillä käytössä, ja Freesi sisäilman valvomapalvelu, eli seurataan sitten näitä sisäilmaolosuhteita ja painesuhteita, lämpötiloja, CO2-pitoisuuksia, eli sitä kautta me saadaan niin se talo hanskaa, se on iso kohde, niin sen takia me haluttiin sinne tämmöinen. No sitten näistä meidän toimenpiteistä, eli tosiaan oltiin viime keväänä mennessä tehty 53 toimenpidettä, kustannusvaikutus on 1,3 miljoonaa, tosiaan säästö 8,5 gigawattituntia, niin keskimääräinen takaisinmaksuaika noin 2 vuotta, eli tämä on siis todella järkevää toimintaa. Ja lisäksi on teknisen korjausvelan väheneminen. Mä olen käytössä huomannut, että suurin piirtein puolet tuosta tekninen korjausvelan merkitys on ajassa noin puolet tuosta. Eli käytännössä me ollaan nyt jo maksettu nämä hankkeet, mitä me ollaan tehty niillä energiasäästöillä, mitä aiemmin esitin. Ja tosiaan tänä vuonna tehtiin noin äsken mainitut hankkeet vielä lisäksi, että tavoitteenahan meillä on nyt olla ensi vuonna ykkönen ensi keväänä tässä. No sitten mennään tähän itse Satulinnan keissiin. Tosiaan mietittiin tuossa joku vuosi sitten, tämä on ainut meidän sähkölämmitteinen kohde ja mietittiin, siinäkin oli nämä lattialämmitysyksikkösäätimet, niin oli jo 10 vuotta vanhoja siinä. Alettiin miettiä, että ne pitäisi peruskorjata ja saneerata ja mietittiin mitä tehdään. Ja sitten jossain yhteydessä tuli sitten esille tämä Temo Nordic silloin ja ajateltiin, että miksi ei. Ja siitä sitten homma lähti käyntiin ja tämähän oli käsittääkseni Temolla siinä vaiheessa tällainen pilottikohde tällaiseen päiväkotiympäristöön. Ja meillä on siellä 751 neliöä, aika levällä olevia neliöitä yhdessä kerroksessa, 43 lattialämmityspiiriä, eli joka huonetilassa meillä on siellä säätö ja sinne tosiaan vaihdettiin sitten nämä Temon laitteet. Tässä vähän, ja se on tosiaan tällä leasing-rahoituksella. Tässä on vähän meidän kulutustietoa 3 edelliseltä vuodelta, eli nämä vihreä kuvaa nyt sitten tätä viime vuotta, missä Temo-palvelu on ollut meillä käytössä, että siinä on aika isoja pudotuksia tuonne aikaisempiin vuosiin, ja tokihan täällä meillä on myös ilmanvaihto, että tähän kokonaiskulutus, että ei pelkkää Temoa, mutta siinäkin me tehtiin ilmanvaihdolle vähän saneerauksia tuossa. Ja noin 18%, vajaa 37 megawattituntia meillä säästyi viime vuonna energiaa. Ja siitä nyt laskettiin, että noin 2/3 on lämmityksen osuutta. Ja tosiaan toimenpiteenä meillä oli tämä älykäs ohjaussäännistö ja tarvittaessa pörssisähkön mukaan Temon järjestelmä. Ja meillä kustannus näistä säätimistä on 150 € kuussa, että 43 säätimen osuus, eli vuodessa 1800 €. Ja energiasäästöt lasken noin 2/3 mukaan, niin
säästö tuossa 37 megawattista, jos 11,5 senttiä on energia plus noin perusmaksu, siirron osuus, niin noin 3200 euroa tuli säästöt euroina ja kuukausi 266 euroa, ja sitten siitä kun vähennetään toi 150 euroa kuussa, niin me hyödytään tässä 115 euroa kuussa. Eihän se rahana iso ole, mutta kuvaa tätä palvelua niin periaatetta, että tämä niin on säästävä ja säästöä tekevä palvelu. Tässä on vähän kuvattu tätä toimintaa. Äsken kyllä Sauli esityksen varmaan paremminkin, mutta näin tämmöisen näkymällä, että mehän lasketaan niin kohteen lämpötila yöaikana noin 17 ja viikonloppuisin, eli ei sitä lämmitetään hyvin vähän ja sitten vähän ennen, kun meidän toiminta alkaa aamulla, niin sitä ruvetaan pikkuhiljaa lämpöä nostamaan ja sitten saavutetaan se käyttölämpötila, mikä halutaan ja sitten sitä päivän aikaan säädetään tarpeen mukaan ja sitten taas illalla tiputetaan lämpötilat alas sitten sen 17 asteeseen, eli kaikki termostaatit toimii samalla periaatteella, eli täältähän se energiasäästö sitten tulee, kun ei lämmitetä silloin, kun ei ole käyttäjät paikalla. No, tässä on vielä meidän seurantaa tuosta noin edellisistä vuosista, eli tässä näkyy tällä violetin tummilla viivalla näkyy tämä meidän viime vuoden kuukausikulutus tässä, kun Temo-palvelu on ollut käytössä ja sitten tässä on aikaisempien vuosien. Eli selkeästi ollaan niin saatu aika merkittävä säästö tosiaan se 18 pinnaa. Toki siihen on vaikuttanut se ilmanvaihtokin, kerron siitä tuosta vähän myöhemmin. Joo, ja tässä on nyt jo mun näkemys tästä tämän hyödystä niin tilaajan näkökulmasta, että kyllähän tämä niin meille on riskitön ratkaisu 5 vuoden takuuaika täysin huoltovapaa meidän näkökulmasta. Ei ole kiinteää rahoitusosuutta, eli ei vaadi investointia, ainoastaan tuo kuukausimaksu ja tästä järjestelmästä. Ja säästötavoitteet tosiaan 5 vuotta voimassa ja meillä on se, että sen pitää tuottaa enemmän säästöä kuin kulloinkin voimassa oleva sähkön hinnalla ja kuin sen käyttäminen maksaa. Eli tämä nyt ainakin tässä vaiheessa toteutunut erinomaisesti. Ja sitten tosiaan täällä on tämä äsken Saulikin mainitsema tämmöinen tilaajan oikeuskorvaukseen, mikä säästö ei toteudu. Katselmukset sisältyy tähän palveluun ja tietysti tämä palvelutukihan tässä on oleellinen asia. Ja vaivat on niin meidän näkökulmasta tämä prosessi, että Temo hoiti tämän esiselvityksen asennuksia käyttöönoton. Meillä ei sillä omaa roolia oikeastaan ollut muuta kuin avata ovet ja oli meidän sähkömies jossain vaiheessa niin siinä alussa esittämässä paikkoja ja tietysti keskukset pitää katsoa ja vastaavat siinä. Mutta sitten tämä korjausvelka-asia on kyllä sellainen merkittävä asia näissä ylipäätään energiansäästössä, mitä minun mielestä niin liian vähän huomioida. Että meillähän nyt on käytössä siellä uudet laitteet, muutenhan meillä on se 10 vuotta vanhat laitteet, me niiden kanssa tapeltaisiin koko ajan siellä. Eli tätä pitäisi niin painottaa kyllä ehkä enemmän niin näistä, kun puhutaan energiatehokkuusasioista, että niin kuin äsken aikaisemmin sanoin, niin mulla on puolet takaisinmaksuista melkein tulee jo heti tästä, kun saadaan se laitteet niin teknisesti uusiksi. Ja tosiaan tämä pörssisähkön hyödyntämismahdollisuus, sehän on meillä käsittääkseni tällä hetkellä nyt jo siellä testissä tai tämmöisessä säätövaiheessa ja tulee tuossa vuodenvaihteessa sitten me siirrytään pörssisähkösopimuksien vuodenvaihteessa, niin sen takia me ollaan muutenkin panostettu näihin pörssisähköohjauksiin tänä vuonna. Ja tosiaan äsken mainittu Saulikin laitteistokustannos on sopimuskauden jälkeen 0 ja sen jälkeen tulee sitten palvelumaksu, mikäli halutaan sopimusta jatkaa. Ja meillä on hyvät tilaaja- ja käyttäjäkokemukset, varsinkin nämä päiväkodin ne henkilöt, jotka siellä tiloja käyttää, niin ovat olleet kyllä tyytyväisiä siihen ohjaukseen ja siihen lämmityksen tasaisuuteen. Et se on toiminut paremmin kuin ennen kyllä tässä muutoksen jälkeen. Sitten äsken puhuin tästä ilmanvaihdon osuudesta, niin tosiaan meillä tehtiin automaatio tähän taloon samaan aikaan ja meillä on siellä nyt tarpeen mukainen ilmanvaihto, ohjataan CO2-pitoisuuksia ja lämpötilojen mukaan ja lisäksi tosiaan meillä on tämä pörssisähkön seuranta
seuranta. Eli nyt jos pörssisähkö menee yli 15 senttiä kilowattitunti, niin me tiputetaan tässä nyt 5% ilmanvaihtokoneen kierroksia, eli sitä kautta me lämmitetään vähemmän sitä kylmää tulevaa ilmaa. Täällä on jälkilämmityksen tässä kohteessa vielä sähköpatteri, niin se on siinä mielessä poikkeuksia, että jos LTO ei riitä nostamaan sisääntuloilman lämpötilaa tarpeen, niin me joudutaan sähköllä sitten lämmittämään sitä. Tämä on semmoinen, että meillä tosiaan nyt on kaikissa koko Desikon maailmassa tämä käytössä, että me säästetään tällä huipputehoa ja tosiaan samaan aikaan me säästetään myös energiaa. Eli siellä on, niin hyöty on kahta eri kautta. Oliko mulla vielä? Mulla ei nyt tässä vaiheessa ole muuta, että jos tulee kysymyksiä asian tiimoilta, niin vastaan mielelläni. Kiitos Reijo, tosi kiinnostava esitys. Olette saaneet ihan huikean hienoja tuloksia. Onnittelut siitä. Tosiaan nyt on mahdollisuus kysyä, että Reijolta hän on ystävällisesti jakanut myös yhteystietonsa, että tästä tietysti sitten voi hetken sulatella ja olla yhteydessä myöhemminkin varmaan. Tuosta näistä osoitteista saa tosiaan, tämä meidän hankehan oli tuossa Motivankin tämmöisenä niin ESCO-hankkeen kuviossa niin esittely, ja sitä löytyy tosiaan Motivan sivuiltakin tästä tietoa, ja tässä mun linkkaristakin löytyy tietoa sitten näistä meidän muista hankkeista. Jos kiinnostaa, niin käykää katsomassa, siellä on aika paljon, meidän uimahallihanke on tällä hetkellä kovassa käynnissä siellä, ja tänään menen puhumaan tuonne kuntien energiatehokkuussopimusten päiville tuossa vielä, teemana on enemmän se uimahallihanke siellä, niin. No niin, sulla on nyt tämmöinen puhuja. Tänään on 5. päivä 6 eri tapahtumaa pitäisi olla ja ei mennä aika riittää. No mutta hieno juttu. Me varmasti voidaan, lähetetään osallistujille tästä tallenteesta vielä linkkiä jälkikäteen, niin voidaan vaikka napata tuohon samaan viestiin nämäkin linkit sitten, niin tulee kaikki yhdellä kertaa. Annetaan pieni hetki vielä osallistujille, jos kysymyksiä tulee, tuonne chattiin voi laittaa tai kättä nostaa pystyyn, mutta jos ei tällä erää, niin näitä asioita voi toki sulatella tovin ja olla yhteydessä, ja me joka tapauksessa viestitellään sitten vielä tämän tallenteen muodossa, ja yksittäisiin ihmisiin voi aina toki olla sitten suoraankin kysymysten kanssa yhteydessä, kuten todettua. Oikein paljon kiitoksia kaikille kuulijoille ja hyviä tätä syksyn päiviä energiasäästön parissa muun muassa. Nyt on taas vähän rauhallisempaa, kuin myrskyistäkin on pikkuhiljaa toivottu täällä. Tähän kohtaan ei taida tulla enää kysymyksiä, niin kiitoksia tästä ja palataan myöhemmin. Joo, kiitos. Moi moi. Kiitos ja hyvää energiansäästöviikkoa. Juuri näin. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille. Moikka.